Hei hei, hello. Mun nimi on Edvina ja tässä on kirppisostosten esittelyvideo. Mä olen käynyt kirppiksillä, mitä mä uskaltaisin sanoa, itse asiassa lapsesta asti, koska mun vanhemmat kävi kirppiksillä. Ja lapsena mä en ole kuulemma hirveästi tykännyt siitä, että olemme pysähtyneet erinäisillä kirppiksillä, ainakin isäni sitä on tehnyt. Sitten 15-vuotiaasta lähtien mä oon enemmän itsekin keskittynyt kirppiksiin. Ja mun kuluttamisen puolesta, etten käy uutena ostamista kaupasta. Toki kierrän paljon myös roskalavoja. Ja mun muistikuvan mukaan yläasteella, kun piti etsiä uusia farkkuja, mä en sit halunnut oikeastaan niitä. Se oli hirveän vaikea, koska silloin stretch-farkut niin in. Ja niitä ei mennä löytää millään niin oikeat omaa kokoa kaupasta. Niin sitten siirryin kirpputorien puoleen kuluttajana. Siitä se sitten lähti. Olen myös tuottanut tämän kirpputoritapahtumaa Korinin kirppis ja jokaisessa burleskitapahtumassa, minkä olen tuottanut, on ollut myös burleskikirppis. Mutta mun nimi on tosiaan Edvina ja tällä videolla esittelen kirpputorilöydökset eiliseltä Turusta. Aloitetaan. Täällä on aika hyvät löydöt. Mä ostin mutaa. Dead Sea Mud. Mä olin itse asiassa nähnyt tän jo aikaisemmin siinä samalla kirppispaikalla. On suurin osa puutorin kirppikseltä. Kirppispaikalla, ja nyt se oli puoleen hintaa, niin ostin mutaa, koska sitä voi käyttää saunoessa. Sitten löytyi pieniä tägejä, lappusia. Nämä. Mä en edes tiedä mihin ne vielä tulee, mutta ehkä johonkin säilytysasiaan. Voi ottaa käteviä. Sitten koska mun edelliset kirpputorilta ostamat silikoniset, vai mitä nämä muoviset, vuotaa. Hiuslenkit hupenevat, on niitä vielä aika paljon, niin löysin lisää. Näillä saa tehty erinäisiä lettikampauksia. Sitten löytyi käärme. Piti sanoa rannekoru, mutta tää ei ole rannekoru, vaan tää on käsivarsikoru. Takana näkyvä juliste muuten on myös kirpparilta. Se on Länsi Ykkösen kirppikseltä vähän aikaa sitten. Tai ehkä kuukausi sitten löydetty. Tää Harjakiun kirpparilta. Se on Manhattanilta. Käärme. Sitten samassa myyntipaikassa oli tällainen laakerilehtiseppele. Mä ajattelin lisätä tähän lehtiä. Sillä on ehkä käyttöä tulevaisuudessa. Tää on tämmönen erittäin laadukas punanaamiolaatuinen esine. Niin ne kaipaavat vähän tuunausta niin sanotusti. Sitten mystinen ruskea käärme nahkalompakko. Mutta ei tää olekaan lompakko. Se tuoksuu jännältä, mutta mä en saa sitä tietenkään tähän videosta tuoksuu. Tää on meikkipaletti. Ja nämä on ihan sikahienot sävyt. Koska katsotaan vaan, että nää valuu ja mä kaadat. Koska nää on tämmösiä metallin sävyisiä. Metallin hohtoisia. Tää oli ihana. Välitän tuoksua kaikille. Ei sillä, että mulla ehkä on muutamia paletteja, mutta nyt on yksi lisää. Siellä näkyy myöskin tekokukka-kokoelmaa alla. Sitten piirakkavuoka. Tää oli sypy. Tää on tällainen kassi. Posliininen. Ja tässä oli hälytin. Ehkä joku olisi halunnut viedä tän. Se maksoi 3 euroa ja tää oli vielä puoleen hintaa, mutta ehkä joku olisi kuitenkin halunnut pölliä sen. 1,50 €. Sitten tulee vinkki. Tässä on hiukan puuttuu sävyä. Tarvitsemme tussin. Otamme tussin, joka on samaa sävyä. Ja tussaamme tämän kohdan. Noniin. Missä se on tuo?
parempi. Sitten tää yllätti valitettavasti sillä, että tää varisee. Mä en tiedä, oliko sitä siksi pakattukin muoviin. Mutta ompelu lompakko tasku. Lankaa, neppareita mulla on aika paljon kyllä. Sakset on söpöt, mittanauhakin tosiaan mulla on aina mukana ne sakset. Mutta tää vuotaa tämmöistä hähmää. Katsotaan, pystyykö mä käyttämään tätä lompakkoa. Ompelulompakkona. Sitten liköörilasi kautta joku muu lasi. Nämä oli nätit. Ja itse asiassa ei ole mitään normaalia laseja, kun meillä on kaikki hienoja laseja. Niin nämä sopii loistavasti tähän talouteen. Sitten tulee ylläri. Täytyy hakea se pieni hetki. Täällä on ollut, no miten tarve, tää ei ole mikään maailman tärkein esine. Mutta mä menisin kerran ostaa leivänpahtimen. Joo, mutta sit mä en ostanutkaan. Niin nyt on. Tämä on myös radion sisältävä leivänpahdin. Excuse me. Me kokeiltiin tätä itse asiassa ja toi radio ei vissiin toimi. Se ei ole hirveän suuri menetys. Leivänpahdin osuus toimii, mutta ihan OBH Nordican. Tässä on tällainen kunnon retro design ja sopii meidän mikron kanssa yhteen. Hän maksoi hurjat 50 senttiä puoleen hintaan. Then kynttilät. 2 pakettia Stockmann Kasan antiikkikynttilöitä. Jäi hintaa 25 senttiä kappale per kynttilä. Siinä on kaikki, mitä mä löysin puutarhakirppikseltä ja siitä lisäosasta vierestä. Miksi sitä nyt sitten kokokin kutsuu. Sitten me käytiin vielä Länsi Ykkösen kirppiksellä. Mä lisään ne myös tähän. Ja noihin äskeisiin muuten piti sanoa meni 15,90. Selvää säästöä. Länsi Ykkösen kirppikseltä mä ostin nuottitarroja. Mä tiedän näkyykö ne? Näkyy. Ja sit mä ostin, tätäkin mä oon kattonut ennen sieltä alussa, se oli sama viikko. Avonin Planet Span kasvonaamio, joka tuoksuu. Siis ihan kuin mun jo miehen joltain. Varmaan hiusvahaut. Samantyyppinen tuoksu. Sitten mä ostin, se on nyt jo pois menevien kasassa, mä ostin tän pussin. Siksi, että siis tässä oli lyhty. Mutta mä ostin sen lyhdyn pussin takia, että mä saan sen säilytyspussiksi, koska mä käytän säilytyspusseina näitä Ikean pussukoita. Enkä ole ikinä ostanut niitä Ikeasta uutena, kun kaikki on tullut kirppareilla ostosten mukana. Sitten oli vielä Aeromartan pakastepussillinen kukkasina erinäisiin projekteihin, joita ehkä elämässä taas tulee. Ja viimeisenä, koska olen sen jälkeen muistanut ehkä esitellä kaiken, niin mä ostin, tääkin nyt on vissiin asia, joka on ollut uutuus 6 vuotta sitten, mutta mä en ikinä törmännyt tämmöiseen. Suoristusharja. Ja ohjeetkin tuli mukana. Niin tätä nyt sitten voi testata pari kertaa, jos se ei ole minulle toimiva, niin voin myydä sen. Mutta aika jännä. Näin. Tässä oli tämänkertaiset kirpputoriostokset. Nyt mä voin laittaa ne takaisin, vaan siis ne on odottanut meidän keittiön pöydällä sitä, että mä teen tämän videon. Niin nyt mä voin laittaa ne oikeille paikoille kodissa. Niin ei enää odota tätä esittelyä. Kiitos, että katsoit ja näitä kirppisesittelyjä varmaan on lisää luvassa tulevaisuudessa. Mutta nähdään kirppiksillä vähintään.